Jaha, sehän on taas päivätä, niin tuota käännetäänpäs tuo tuolle, niin näkyy paremmin. Niin ruvetaanpäs tuomusta nyt kahtelemaan sitten, niin tuota tämmönen jäänä käsin ilmastointilaite. Tämä on niinku semmonen siirrettävä versio. Kompuravetoinen pitäisi olla, ja tuota niin kun näitähän on semmosiakin olemassa, jotta niin pannaan vessa eli jo vettä ja tuota se imee semmosen höttöön tuota ja puhaltaa sitä ilman läpi, mutta se käypi niinku ilman koostuttajasta semmonen, että se ei oikein ilmastointikäyttöön silleen hyvä on. Se lisää vaan huoneeseen kosteutta sitten, kun se vesihöyry siitä tuulettimen ja ilmaviran matkassa mennyt huoneilmaan tuolleen, mutta tällä pystyy sitten poistamaan kosteutta ja siinähän on niitä eri toimintoja. Tuossa, en tiedä näkyykö kamerassa mitenkään, mutta siinä on niin jäähytys, sitten on kuivaus ja pelkkä puhalintoiminto. Tuolla on sitten kolme eri asentoa, puhalinnappeudelle ja automaattitoiminto, se säätelee sitä puhalintoimintoa. Ja tuota, näyttökin siinä on ja sitten ajattaa yöasentoja ja ajastuksia ja tuommoisia ja moneen juttuja, mistä pystyy sitten noita toimintoja vaihtamaan. Ja tässä kun nyt on sitten koko paketti, niin siinähän on koko kylmätekniikka niin kuin samassa tuota, niin systeemissä, kompurat, laahuttimet ja höyrystimet, ja sitten on puhalinmoottorit, on niin kuin mikä sisäilmoitulta imee tästä läpi ja puhaltaa toiselta puolelta huoneilman kennon läpi, ja tuota, niin toinen on sitten mikä huoneilmasta ottaa tuota ilman ja puhaltaa sitten tuosta reiästä. Tähän tulisi semmoinen tötterölätku sitten, mikä niin kuin vaikka tuuletusikkunasta saisi pihalle. Niin siitä lähtee sitten niin kuin se niin kondenssivesi, kun sitä tullaan erottu huoneilmasta, niin osa lähtee siitä ja sitten tuo laahuttimen tuota, niin kuuma ilma niin lähti sitä putkeen muuten pellolle tuosta. Että se kylmä ilma jäisi sitten vaan pelkästään sisälle. No tässä nyt sitten jotain viikkoa on tässä vehkeessä vissiin, kun tämä ei kuulemma lähtenyt pialle. Katsotaanpas. Joo. Siinä on ihan kunnon kokoinen kennokin tuossa. Näkyy tuota höyrystin puolta olevan. Ja tuossa on tuommoinen sihtikin näkyy olevan, että siihen suurimmat tarttuu, että näin menee sitten kennosten läpi. Toisella puolella on sitten vielä alueella tuo laahutin kenno, mistä imetään ilma ja se puhaltuu sitten tieltä kuuma ilma poikkeen. Katsotaan miten tämä tekee ja räjäytetään, pystyykö tälle mitään tekemään. Saahanko tässä jaksossa kuluttaa vai tuota, niin pitääkö tätä ruveta sitten kahtelemaan vähän enempikin. Mennäänpä sitä öpseliä seinään ja tuossa katsellaan. Mitä siihen tullaan? Valot ainakin vilahti tuossa näytössä ja pannaanpas on-offia tuolta. F0 tullaan tuo vikakoori tuohon näyttöön. Jaha. Ja se ei siitä niinku etene minnekään sitten. Joo. Kyllä, kyllä. No, ei muuta kuin meiseliä kylkeä, niin katsotaan. Joopa joo. Laitetaanpas purkamaan tätä systeemiä. Katsotaanhan mistä, että mä rupean aukimaan. Ruuvia näkyy ainakin tuolla oleva. Noin, ja tuota. Laitetaanpas tuokin irti tuosta. Jos tästä löytyisi ihan oikein vikaakin vielä, niin saisi vaikka pelloimaan vahingossa. Sehän olisi ihan hyvä juttu. No, puretaanhan tässä vähän aikaa, niin katsotaan sitten, miten sitä rupeaa löytymään. Onko tässä niinku mitään tehtävissä. Tuolla näkyy olevan tuo
tuota putkimista saa sitten, jos käyttää sitä semmoisena niin kuin kosteuden poistajana, niin saa putkilla hankin näköjään tuolta alalta jonnekin viemäriin sitten. Tuolta niitä rupeaa tosiaan irtoamaan pikkuhiljaa. Siinä on semmonen luukku ja tuota katsotaanpa sitten lisää. Siitä se rupeaa pikkuhiljaa sitten purkautumaan näköjään. Lähtee nämä sivuhallit tästä auki tuolle. Kennothan tuossa on ihan isolta, niin tehoja pitäisi vissiin olla ihan hyvin tässä vaiheessa. Kompuran osasta on tuolla alhaalla, tuolla näkyy se. Tuota, lähteekö se tämä ohjauspanneeli tästä irti jotain, niin mä puretaan nyt koko helahoiton. Kyllä se varmaan tuosta. Tuo F0 vikakoodi, niin se suosittaa tarkoittaa, niin siitä nyt ei ihan tuota nyt semmoista valaisenvuotietoa löytynyt, että se voi montakin asiaa tarkoittaa. Yksi on, että niin kylmäaineet olisi karannut siitä. Ja yksi oli, että niin sisään imetty lämpötila tunnistin olisi sitten taikka ohjaankortti. Jostakin semmoisilta suunnilta se varmasti rupeaa löytymään. Tuon kylmäpiirihän saisi silleen testattua periaatteessa kun kompuran tuota, niin ohjaus kääntiin ja tuota silleen niinku puolivakiisi sähköllä, niin tuota siitä näkisi sitten senkin puolen, että niin onko siltä kaasu karannut vai mitä tekee. Tämähän on niin hermeettisesti pakattuna, että mitenkäs tämä nyt tästä sitten jatkuu. Tuo lähtee tuosta, joo. Ruuvia on joka puolella. Tuossa on vielä tuommoinen. Ja kausi tästä tuota niin rupesi alapuolella sillä, että niin kuin tuolle, mutta se on tässä yläkannessa nyt jotenkin kiinni sitten vielä, että mistähän välistä siellä on joku kynstuuta ja pitellä on sitä nyt sitten kasassa vielä. No, puretta. Kun se tuosta rupeaa irtoamaan, näköjään vähän semmoista voimaa käyttää, se rupeaa siitä sitten halakimman. Siinäpä sitä nyt näkyy sitten tuota putkistoa, minkä näköinen. Siinä on kenno. Kenno on niinku taitettu silleen niinku mutkaan tuosta tuolle L-kulumaan ja tuota siinä näkyy sitä kylmäaineputkistoa, tuo on se lauhutinpuoli ja tuota niin kompura on tuolla takana. Ei varmaan näe kamerakuvassa ja tuota niin höyrystinpuoli on sitten tuossa, siinä on lämpötunnistimia pantu tuonne väliin ja tuota niin semmoista kaikkea. Katsotaanpa sitten tuosta lähtöä kapillaariputkea tuonne päin menemään ja se menee tuonne höyrystimelle. Kokeillaanpas pyöriikö tuo kompura. Pitäisi ehtiä se kaapeli nyt tuolta. Ohittaisi tuon ohjaan laitteen kokonaan. Pannaanpas tuo kamera tuohon johonkin. Olisiko se jotenkin tuolle ja tuota. Katsotaanpa. Se on tuolta tuota niin valakkeen johto. Se on tuo roikka tuossa.
vuoroikka tuossa ja tuota, niin avataanpa tuo luukku tuolle. Ja siinä näkyy olevan tuo kytkentäkaviokki tuossa kannessa. Mitenkäs tämä nyt lähtisi tästä oikein helposti tuota niin auki. Eiköhän tämä tuota niin kehikko purkko tästä poikkeesta ensin. Sielläkin on varmaan jättiin näpöyttimet tuolla. Ja nyt se lähti. Nyt lähti se. Sitten tuota aukastanpas tämä aakulaatikko, miten ne tänne on laittanut. Ei tämä kovin vanha värkki ole, että niin luulisi, että siellä on kaasut kuitenkin sisällä, että jos se löytyisi kuitenkin tuolta ohjauspuolelta tuo tauti, niin se olisi ihan hyvä. Jaha, vielä on tämmösiä matoja on tiellä. Joo. Pitääpäs tuosta tuota niin räpsäyttää noita nippu sitten tämmönen poikki, niin saadaan näistä johosta jo tässä leve. Kaikki johot poikki. Noin ja tuollesti. Katsotaanpas nyt, miten teiltä löytyy. Sinne on vielä yksi tuossa. Tuommoinen noin. Nyt kun levitellään nämä suolet tähän, niin tuolta lähtis tuota niin kompuralle. No. Siinä on kompuralle tuo käännistysvankkakin tuossa näkyy olevan samassa rytäkässä. Joo, tehdäänpäs siihen semmonen juttu nyt, kun tuossa on tuo kompuran tuota käännistysrele on tuossa levyllä. Tieltä tullaan tuota niin sähköä siihen ja tuota tämä menee sitten kompuralle tuota niin sähkö. Niin tehdään semmonen ohitusleikkaus. Tämmöstä ei pidä mennä tekemään, jos ei tiedä sitten, että mitä tekee, mutta tässä tapauksessa tälleen testin kannalta niin rakennetaan tämmönen hässäkkä tähän. Pannaan tuolle kompuralle sähköä. Tuosta menemään suoraan ilman minkäänlaisia ohjauksia. Noita elektronisia ohjauksia. Nyt ei lähde puhaltimet vielä. Eikä mitkään muutkaan, mutta jos kompura on kunnossa, niin se pitäisi lähteä vielä. Niin nähdään, että onko tila kaasuja yleensä tässä vehkeessä. Kun tuota, tässähän ei ole semmosia niinku lasia missään tuota kylmäkierrossa putken välissä, että näkisi onko siellä mitään henkeä, että mutta tuota pannaanhan sähköön, katsotaan räjähtääkö tämä, lähteekö se mihinkään suuntaan tuosta. Joo, kyllä siinä ainakin tuota kompura lähti nyt pakko-ohjauksella vielä, kun se on suoralla sähköllä. Katsotaanpas rupeeko tässä tuota niin tapahtumaan mitään muuta sitten. Vielä pitäisi koeta tuota jättää tapahtumaan putket lämpimään tässä laahuttimen puolella, jossa on kaasuja. Ja höyrystimen puolella pitäisi ruveta kylmenemään. Mutta ei tapahdu mitään.
Eli täältä on kaasut hävinnyt. Siinä on siinä kennon vuotaa jostakin tai putken saamasta jostakin. Että nyt se pitäisi ehtiä semmonen sitten. Semmonen tauti siihen ehtiä, joo. Kyllä siinä kompura pyörii kuitenkin, että se on ihan hyvä. Pannaanpas tuo kamera tuohon jotenkin päin, niin tuota. Katsotaanpas, kun se siinä nyt vähän aikaa pyörii. Joo, ei siellä tapahdu yhtään mitään. Kyllä se on kylmäaineet sieltä karannut. Tässähän on silleen, että niin tuota. Näkyyköhän tuossa kameralla niin R290. Se on propaania. Butaania. No nestekaasukin varmaan menisi tässä ihan hyvästi. Sitä ei siinä edes kovin paljon tai olla tuossa kierrossa. Oliköhän siellä tuossa. Missä se oli tuossa? Tarra tuolla noin. Katsotaanpas silmällä. Tuolla lukko. Cooling capacity on 3,5 kW, on niin se kylmä teho. Ja tuota R290, niin tuolla on 230 rammoa. On kaasua siellä. Joo. Niinpä on. Se pitää nyt sitten käydä ensi viikolla hakemassa kaasua tuohon pillisarjaan ja tuota niin ruveta sitten ehtimään vuotoon siitä ja täytte uudestaan se uudestaan tuo systeemi ja tehdä siihen semmonen täyttönippa samalla laittaa sitten. Mutta ihan hyvähän tuo, että niin sinne nyt sitten kuitenkin tuo kompura on elossa. Vähän aikaa vielä se hiina kuuluu tieltä kennosta. En tiedä kuuluuko kameralle, mutta kyllä se niinku painettakin tekkö. Joo. Se pitää tuota niin ruveta ehtimään se vuoto sitten tästä. Tästä tuota niin hommata siihen semmoset vehkeet, niin tehdäänpä siitä sitten omaa sarja. Olkoon tämä nyt sitten se osa ykkönen. Osa ykkönen tuota, niin saatiin nyt ainakin se vikaa selväksi. Että siellähän on anturi jossa olemassa, että se tietää tuo logiikka sitten, että se on tyhjä tuo kylmäainejärjestelmä, niin se ei silloin käynnistäkään sitä koko systeemiä. Mutta siihenpä palataan sitten vielä. Kyllä siitä koneessuahan. Hyvä kuntoiset on ainakin kennot tuossa ja vaikka olisi kennostakin joku putki poikki, niin sehän voi ohittaa tai kulupata sitten. Katsotaan mitenkä tuota, niin minkä näköinen systeemi siihen nyt sitten tehdään lopukäs. Löydetään joku vuotopaikka siitä. Monastihan ne voi olla näissä kennoja, kun täällä on nämä mutkat pantu tänne kennon päähän, että voi joku tuommoinenkin olla. Tai sitten mitä on jälkeenpäin heitä saatu tämmösiä tänne näitä saamuja kaikkia, niin tuota tuommoisista vuopittiin. Mutta tuossa on niin pikkuinen miera tuo kaasu tuolla, että sitä ei paljon tarvii hävitä niissä epelloista ollenkaan. Joo, nyt sieltä on kaikki poikki. Selvä juttu. Tämä räjäytystyömaa sitten jatkuu. Kun saadaan siihen vähän kalikoita ja osia. Ei muuta kuin palataan astialle.